Päivää tältä liikkeeltä. Joo, nyt mä tosin laittaa semmoista kampanjata tuossa pystyyn ja pistettäpä semmoista, että 40 tilaksi lyyvää ilmaiset toimituskulut. Ja kun on kampanjakodilla pottukoira, niin 40 tilaksi ilmaiset postikulut ja tietysti siitä yli menevät. Ja sitten pistetään 70 kaikkien tilojen kesken, jotka on 70 tilannut, niin niihin kesken arvottaa sitten 100 € lahjakorttia. Se suoritetaan videolla se arvota niin kuin ennenkin. Eli vähintään, kun on 70 tilannut, niin kaikkien niihin kesken, niin 100 € lahjakortti lähtee arvontaan. Ja kampanja jatkuu huomiseen aamuun kello 11 asti. Tai onko se nyt päivän puolelle, mutta 11 asti joka tapauksessa. Siellähän on sitten tarjouksia esimerkiksi sitä lasten kahluu housusta, niin housut ja eli lasten kahluuhousut ja kengät, niin taisi olla 139 €. Ja kun tillo ne housut, niin sitten laittaa sinne lisäkenttää. Jos tillo on lasten kahluuhousut, niin lisäkenttään laittaa sitten sen kengän koon numero. Eli sinne kun tillo, niin lisätietoihin kohta, niin sinne laittaa sen kengän numero sitten, minkä haluaa. Ja näin nikkästi. Mutta semmoisilla tarjouksilla jatketaan eteenpäin. Ja siellä on kaikennäköistä muutakin kahlukampetta löytyy, että semmoiset kiinnostaa, niin vaikka teillä. Mutta ei mitään. Tämmöisellä kampanjalla eteenpäin näihin kuviin ja näihin tuuleihin.